Tervetuloa kuuntelemaan Tunnista nettihuijaus -luentoa, tällaista tietoiskutyyppistä. Ja tosiaan olen Jaana Savolainen ja olen vuodesta 2019 tehnyt töitä Kuluttajaliitossa ja mun aihealueena on ollut koko ajan nämä erilaiset digihuijaukset ja sitten myöskin se viestintä siitä, että mahdollisimman laajasti viestittäisiin, paitsi että mulla on nämä luennot työnä, niin myös se viestintä, että ihmiset saisi tietoa niistä, että miten huijarit lähestyy meitä ja näin sitten kun oppii niitä tunnistamaan, niin sitten myös välttyy niiltä paremmin ja niiltä ikäviltä seurauksilta, mitä siitä tulee. Tässä ihan lyhyesti, ketä me ollaan. Kuluttajaliittohan on kuluttajien edunvalvontajärjestö ja tällä alueella toimii Varsinais-Suomen kuluttajat ry. Ja meillä on jäsenille jäsenneuvontaa, sitten meillä on kaikille avoimet ja maksuttomat neuvonnat, sellaiset kuin asumisneuvonta ja potilasoikeusneuvonta. Ja ihan lyhyesti vielä viime vuoden tilastoa, 4615 kertaa on kuluttajaliittoon otettu yhteyttä ja pyydetty neuvoa johonkin asiaan. Eli kyllä siellä on nyt meidän lakimiehet saanut neuvoa ihan huolella ihmisiä. Eniten meillä kysytään neuvoa asumiseen liittyvissä asioissa. Eli se on meillä maksuton ja avoin neuvonta kaikille, samoin kuin potilasoikeusneuvontakin. Mennään varsinaiseen aiheeseen, mitä ne digihuijaukset on, niin tuossa hieman siitä määritelmästä. Eli ne on digitaalisia laitteita hyväksi käyttäen tuolla internetissä tapahtuvia petoksia ja huijauksia ja rikoksia. Onnistunut huijaus on sitten poliisin termistössä petos ja siitä sitten seuraa rangaistus sille, joka petoksen on tehnyt. Ja digitaalisilla laitteilla tarkoitetaan tässä kohtaa tietokonetta, tablettilaitetta tai älykännykkää. Siis sellaista laitetta, jolla pääset internettiin asioimaan. Mutta ei ole turvassa ihan tavallisen näppäinpuhelimenkaan omaava ihminen, koska puhelinhuijarithan voivat siihen soittaa ja he voivat myös lähettää tekstiviestejä huijaustarkoituksessa. Eli näistä puhelinhuijauksista tulee myös tänään vähän asiaa. Ja kuinka niihin kannattaa suhtautua ja miten toimia, jos tällaisen huijauspuhelun saa. Ja niin kuin aina tiedetään, niin tietohan on parasta ennaltaehkäisyä. Ja nyt olette hakemassa sitä tietoa ja saamassa ja kertokaa auliisti eteenpäin sitten tuttavillenne ja läheisillenne, jotka ei nyt ehkä tälle luennolle ole päässeet tätä kuuntelemaan. Netti suo hyviä mahdollisuuksia ihmiselle nykyään toimia sieltä ihan vaikka kotisohvalta tai keittiön pöydän äärestä. Voit tehdä verkkokauppaostoksia tai uusia reseptin huomattuasi, että resepti vanhenee tai ei ole lääkkeitä olemassa. Voit kantapalvelusta katsoa terveystietoja tai sä voit katsoa aikatauluja ja tilata erilaisia lippuja itsellesi, vaikka matkalippuja tai elokuvalippuja internetin kautta. Se on se hyvä esimerkki netin mahdollistavasta toiminnasta, mikä on meitä palvelevaa, mutta sitten siellä on myös näitä huijareita. Se kannattaa aina muistaa, kun me sinne nettiin mennään ja se avataan, että se siellä sitten saattaa tulla sellaista tietoa, jotka huijarit ovat valetarkoituksessa tehneet ja yrittää sitten saada meidät petoksella koukutettua. Eli oman tiedon kartuttaminen on tärkeää. Tässä on nyt yksi tällainen tilasto. Vuodelta 2022 on nuo mustat merkinnät ja vuodelta 2023 on punaiset merkinnät. Tämä on aina sellainen, joka tavattomasti ihmisiä kiinnostaa, että mikä se on se todellinen lukumäärä tai ne rahan menetykset. Tämä on finanssialan keräämää tilastoa tuolta pankeilta. Ja tämä poikkeaa jonkin verran poliisin tilastosta johtuen siitä, että poliisin tilasto perustuu rikosilmoituksiin. Ja aika moni jättää rikosilmoituksen tekemättä syystä tai toisesta, ei viitsi, ei huvita, on hankalaa, meni vaan 20, mitä sitten, uusittiin kaikki pankkitunnukset, ei ole mitään hätää enää, ei vaan ehkä viitsitä tehdä sitä. Mutta nämä on sitten taas sellaisia, jotka tulee pankille tietoon joko asiakkaan kautta tai pankki havaitsee, että asiakkaan tilillä on nyt jotakin poikkeuksellista. Pankithan tekee meistä profiilin. Ja jos se pankki havaitsee, että rahaliikenne esimerkiksi on kovin erilainen kuin se profiili, mikä meistä asiakkaista on luotu, niin silloin pankki on yhteydessä asiakkaaseen ja kertoo havaintonsa ja pyytää sit usein tulemaan ihan siellä konttorilla käymään. Tai se voidaan myös hoitaa sitten puhelimitse tai etänä muuten se asia.
Mutta niin kuin me nähdään, niin nousua on aika reippaasti näissä rahamenetyksissä. Suomalaiset menetti verkkorikollisille vuonna 32,4 miljoonaa euroa, kun sitten viime vuonna se on ollut jo 44,2 miljoonaa tämän tilaston mukaan. Pankit on kuitenkin pystyneet palauttamaan näitä rahoja enemmän kuin koskaan ennen, kun se palautettu määrä oli vuonna 2022 14,1 miljoonaa tällaisten verkkorikollisten uhreille se määrä, niin nyt se on ollutkin viime vuonna jo 32,7 miljoonaa. Mutta kaiken kaikkiaan, kun niitä huijauksia on tapahtunut paljon enemmän ja ne on melkein ikään kuin onnistuneita siinä kohtaa, kun se pankki on tullut väliin, niin silloin se on epäonnistunut se huijaus. Mutta kaiken kaikkiaan niin 132% on noussut se pankkien onnistunut rahojen niin kuin estäminen ja sen siirtyminen niin kuin sinne huijareille se raha. Mutta kaikesta huolimatta, kun se nousu on kuitenkin kokonaissummassa tuo 36%, niin onhan se huolestuttavaa. Tässä on myös kategorioitu 4 eri kategoriaa. Mulla on ehkä hieman eri tavalla tässä meillä kuluttajaliitolla näitä kategorioita, mutta tässähän on näitä dokumenttien rakkaushuijauksia ja sitten kun me katsotaan, niin kaikissa on sitä nousua. Siellä on 15% se nousu. Sijoitushuijauksissa on ihan valtava nousu ja pankit on äärettömän huolestuneita siitä, kuinka paljon ihmiset menee näihin sijoitushuijauksiin. Se nousu on 91% tuot vuodesta 2021 vuoteen 2023. Ja siellä niin kaikki ihmiset tietysti on aina huijausten kohderyhmänä, mutta pankilta saamani tiedon mukaan niin yksi sellainen heitäkin huolestuttava piirre on, että ehkä nuoremmat miehet menee nyt enemmän näihin huijauksiin, näihin sijoitushuijauksiin kuin aiemmin. Siellä ihmisellä on luonnollinen tarve rikastua nopeasti ja helposti ja sitten jos tulee tällainen tunne, että joku tarjoaa mahdollisuutta siihen rikastumiseen, niin siihen saatetaan sitten herkästi tarttua. Erityisesti otan tällaisen tarinan, jossa nuori porukka miehiä keskusteli raha-asioista ja yksi oli sitten sijoittanut ihan oikeaan kryptovaluuttaan. Nämä sijoitushuijauksethan on usein kryptovaluuttahuijauksia, niin siellä sitten yksi kehuskeli, kuinka hän oli nostanut onnistuneesti ihan aitoon kryptovaluuttaan, hän oli sijoittanut ja hän oli sitten tuhansia euroja sieltä nostanut. Niin kaveri oli sitten miettinyt siinä hiljaa, että olisinpas minäkin tässä tilanteessa, että voisin nostaa tuhansia euroja ja lähteä sitten vaikka lomalle. Ja hän saa puhelun seuraavana päivänä sijoitushuijarilta, joka vakuuttavasti osaa termistön, osaa kertoa asiat, sanoo, että vain sinulle nyt on tällainen tosi hyvä tarjous, että oletko kiinnostunut sijoittamisesta. Ja englannin kielikin, kun nuorella miehellä sujuu hyvin, niin sieltä pystytään keskustelemaan hyvin tuloksellisesti ja hänellä herää orastava toive siitä äkkirikastumisesta. Mutta se on vaan huonoa tuuria, että kun hänelle soitetaan just sen edellisen saunaillan jälkeen ja tarjotaan tätä sijoitusmahdollisuutta siis sellaiseen kohteeseen, mitä ei ole oikeasti edes olemassa. Tuotto-odotukset on ihan järkyttävän, ihan epärealistisen korkeita, niin siinä on suuri riski, että hän menee siihen huijaukseen. Toimitusjohtajahuijauksissa on myös nousu 10%, sitten valepoliisi ja tietojen kalastelu on 22% näkyy siellä. Toimitusjohtajahuijauksethan koskee myös yhdistyksiä ja järjestöjä, ei ole kuluttajaliittokaan. Niin kauan kuin mä olen ollut kuluttajaliitossa töissä, niin ei ole säilynyt näiltä huijausyrityksiltä. Ja siellä yleensä lähestytään sitten yhdistyksen tai järjestön tai sitten yrityksen taloushallintoa jonkinlaisella viestillä, jossa kysellään tilinsaldoa tai sitten pyydetään pikaisesti rahan siirtoa jonnekin ulkomaille. Ja nämä viestit tulee sitten esimerkiksi yrityksen toimitusjohtajan nimissä tai sitten ne tulee yhdistyksen hallituksen puheenjohtajan nimissä tai vaikka yhdistyksen tai järjestön toiminnanjohtajan nimissä. Kuitenkin aina niin, että se tulee jonkun johtajan nimissä se huijarin tekemä viesti tästä rahansiirtopyynnöstä. Näin, mennään eteenpäin.
Mitä nämä huijarit sitten meiltä haluaa, niin paljon erilaisia tietoja, mutta nämä pankkitunnukset on hyvin haluttuja tietoja vieläkin. Henkilötunnukset kelpaavat myöskin, vaikka laki on parantunut kuluttajan kohdalla siten, että esimerkiksi luotollisia ostoksia verkkokaupoissa ei pysty pelkästään enää henkilötunnuksella tekemään. Mutta se ei ole ihan aukoton, mulla tulee tuossa valeverkkokauppojen kohdalla siitä tietoa lisää. Sivustojen tai sovellusten salasanat, käyttäjätunnukset, PIN-koodit, kaikki nämäkin kelpaa ja näitä käytetään sitten muun muassa niin, että niitä myydään huijareiden kesken tuolla pimeässä verkossa ja sitten pyritään keräämään pikkuhiljaa sitä tietoa salasanojen omistajasta ja sitten kun sitä tietoa on riittävästi, niin sitten mahdollisesti lähestytään häntä. Eli kaikki salasanan tämä tiheesti vaihtaminen niin kannattaa ihan oikeasti. Ja tällä kaikellahan rikolliset pyrkii siihen taloudellisen hyödyn saamiseen. Itse ainakin teen usein sillä tavalla, enhän mä muista mitään salasanoja. Kukas niitä aina muistaa? Mutta jos jossain palvelussa on se mahdollisuus, että hei, unohditko salasanan, niin mä kyllä ihan sumeilematta klikkaan siitä, jolloin mun on pakko vaihtaa se salasana. Näin se tulee vaihdettua itse asiassa aika usein. Jos nyt ajatellaan vaikka jotain sähköistä palvelua, niin siitä voi hyvin klikata ja sitten vaihtaa sen salasanan. Ja jos sen oikein haluaa muistaa, että on niin hyvä salasana, niin kirjoita se johonkin paperille ylös. Se ei ole ollenkaan vaarallista. Kotoa se huijari ei tule sitä hakemaan. Tänään nähdään esimerkkejä nyt sitten erilaisista huijausviesteistä ja niistä on ehkä eniten näitä esimerkkejä nyt mulla, koska huijausviestit on eri kanavia käyttäen yleisin huijaustapa. Onko tässä salissa ketään muuta kuin minä onneton, joka olen saanut erilaisia huijausviestejä? Tekstiviestillä ja WhatsAppilla olen saanut, sähköpostilla tulee. Niinpä, jos yhtään kättä ei olisi noussut ylös, niin mä olisin ajatellut, että täällä Turussa on asiat tosi hyvin. Sitten valeverkkokaupoista vähän asiaa sekä huijaussoitoista ja vielä käydään myös näitä romanssihuijausasioita vähän läpi. Moni aina kysyy, että miten ihmeessä erottaa nyt sitten, kun viesteissä kielikin on parantunut huomattavasti. Se on ihan totta. Joskus 10 vuotta sitten, niin ne oli, eikä tarvitse niinkään kauas mennä, kun huijausviestit oli hyvin tunnistettavissa siitä, että se oli ihan mahdollisesti sellaista suomen kieltä, mistä kukaan ei saanut mitään selvää, että mitä sillä edes tarkoitettiin, kun ne oli käyttäneet jotain halpoja, huonoja käännösohjelmia ja ei ne käännösohjelmat osannut suomea ollenkaan. Niin tässä on nyt sitten esimerkki huijaustekstiviesteistä. Vasemmalla on postin nimissä tullut viesti, jossa kehotetaan maksamaan jotakin maksua ja että se toimitus pidetään varastossa sinne asti, kunnes se maksu on suoritettu. Ja tässä viestissä kehotetaan nimenomaan, että tietoja täältä, siinä on epämääräinen linkki tuossa ylhäällä, joka on vaan täynnä numeroita ja kirjaimia, pisteitä ja niin edelleen. Se ei edes viittaa mitenkään postiin. Ei millään tavalla tuo epämääräinen linkki. Mä käytän aina mielellään sanaa epämääräinen linkki, koska niin kauan kun se ei millään tavalla viittaa lähettävään tahoon, niin onhan se aika epämääräinen. Jos menee tuon maksun maksamaan, niin kuin vuonna 2020 koronavuonna, tosi moni ihminen meni tähän huijausviestiin ja meni maksamaan tuon pienen 2,90 tai tullimaksuun 4,90, yleensä oli ne summat tällaisia, niin menettää luottokortin tiedot tai pankkitunnukset siinä maksun yhteydessä, koska tuo linkki johtaa tietojen kalastelusivuille ja näitä tietoja ne kalastelee nimenomaan näillä viesteillä nämä huijarit. Oikealla on oma postin nimissä tullut viesti ja se on ihan hyvää suomen kieltä, niin kuin tuo ensimmäinenkin viesti tuossa. Ja siinä taas kehotetaan, että sinulla on paketti, joka pitäisi allekirjoittaa sähköisesti ja tarkista. Ja taas siinä on epämääräinen pitkä linkki. Tässähän on lopputulos ihan sama kuin tuossa maksamisessa. Jos jotain allekirjoitetaan sähköisesti, niin me tiedetään, että me tarvitaan siinä pankkitunnuksia. Joten silloin ne livahtaa sinne huijarille ton linkin takana olevan tietojen kalastelusivun kautta sitten, jos allekirjoitat sähköisesti tämän kyseisen viestissä olevan linkin kautta jotakin. Ja miten sitten erottaa, kun nämä on nyt nämä huijausviestit tällaisia,
Tässähän ei ole mitään sellaista muuta kuin se, että näissä on epämääräinen linkki, joka ei viittaa lähettäjään riittävästi. Tuolla lukee oma postin kohdalla jo sana posti siellä lukee, mutta piste top, mikähän sekin on. Se ei ole edes com. Se on heti se epämääräinen jälki siellä. Mutta tässä on aito saapumisilmoitus. Sinulle on lähetys. Siinä kerrotaan, mistä se paketti on noudettavissa ja mihin mennessä se pitää noutaa. Tässä on postin lähetys sekä sitten matkahuollon lähetys. Kummassakaan ei ole kehotusta maksaa mitään eikä allekirjoitusta pyydetä, vaan pelkästään se, että mistä se haetaan se paketti ja mihin mennessä. Jos tulee linkillinen viesti ja olet tilannut jotain internetistä ja epäilet sitä sitten, että voisiko tämä olla aito, niin muistakaa, että linkillinen viesti on aina huijausviesti. Näillä huijareillahan se perustuu siihen, että näitä viestejä lähetetään vaikka 500 000 suomalaiselle kännykkäliittymään. Osa on tilannut jotain netistä, osa ei ole tilannut netistä ollenkaan mitään. Ja osa, joka on tilannut jotain internetistä, niin se kyllä tietää, että nämä on huijausviestejä, mutta sitten siellä on aina se pieni prosentti. Jos sinne 500 000 viestiä lähtee meidän kännyköihin, niin siellä ei kovin suuri prosentti tarvitse olla, kun se tuotto on jo ihan hyvä, jos sieltä maksaa sen 2,90 €. Linkilliset viestit, mä aina sanon, on ne sitten WhatsApp-viestejä, tekstiviestejä, sähköpostiviestejä, mitä tahansa, jossa kehotetaan yllättäen sinua toimimaan jotenkin, ne ansaitsee aina sinun tällaisen kriittisen tarkastelun ja epäilyn. Lievästi semmoinen epäilevä luonteenlaatu on internetissä oikein hyvä. Mutta kun tietää muutamat peruspelisäännöt, miten netissä on turvallista toimia, niin siellä on ihan turvallista toimia ja käydä asioimassa. Tässä on tämmöinen hei äiti ja hei isä -otsikolla oleva WhatsApp-viesti, ja niitä on aika ajoin liikkeellä enemmän ja vähemmän, mutta kaiken aikaa kuitenkin jonkin verran. Itse olen saanut tollaisen viestin myös siinä luki, että hei äiti, puhelimeni joutui farkkujen taskussa pesukoneeseen ja meni rikki, tässä on uusi numeroni. Mutta tiesin tästä viestistä, niin ei tarvitse siihen vastata, vaan jos epäilee sen viestin sitten aiteutta, että olisiko se lapseni kuitenkin tämän lähettänyt, niin soittakaa siihen hänen vanhaan numeroon, älkää poistako sitä tietenkään. Ihan sata varmasti se lapsi siellä vastaa. Ja nämä on myös sellaisia viestejä, joita ihan kaikki ihmiset saa. Näitä saa äidit ja isät ja mummot ja vaarit ja kummit ja kaimat ja naapurit ja lapset ja siskot ja kaikki mahdolliset. Myös aivan lapsettomat ihmiset. Ja se perustuu taas siihen, että kun niitä lähetetään 500 000 suomalaiselle, huijari elää uskossa ja toivossa, että joku on äiti, eikä ole koskaan kuullutkaan huijausviestistä ja menee tuohon lankaan. Ja aika nopeasti sitten, jos tuohon keskusteluun vastaa, niin, tai tähän WhatsApp-viestiin, niin alkaa ne rahan pyynnöt. Ja ne on usein liittyvät sitten siihen, että lapsella on nyt joku lasku maksamatta ja se on jo erääntynytkin, niin voit sä äiti tai isä auttaa mua, että saat sen sitten takaisin. Ja nyt mä kyllä tarvitsisin uuden puhelimen, niin voisitko lainata sen verran rahaa, että saan. Eli tämän tyyppisiä sitten on ne rahan pyynnöt näissä viesteissä. No, sitten huijausviestejä tulee niin tekstiviestinä kuin sähköpostilla myös viranomaisten ja julkisten palveluiden nimissä. Tulee veroviranomaisten, poliisin nimissä, sitten tulee hyvinvointialueiden nimissä saattaa tulla huijausviestejä. Mutta tässä mulla on nyt verottajan nimissä tullut ja poliisin nimissä tullut viesti. Verottajan kanssa kun asioidaan, niin sitähän ei koskaan asioida Suomessa ainakaan tekstiviestillä eikä sähköpostilla. Ja tuossakin sitten oikein kehotetaan, että niin, siinä on vielä termivirhekin tässä verottajan nimissä tulleessa viestissä. Eli veroviranomaiset olisivat päättäneet, että saat hyvityksen. Meillä kun puhutaan verottajan hyvityksistä, niin ne on veronpalautuksia, ne ei ole hyvityksiä, että näkee, että siinä on käytetty ehkä jotain käännösohjelmaa. Ja sitten vielä saadaksesi tämän summan voit vierailla verkkosivuillamme. Vähän kuin se olisi niin kuin se verottajan sivu, niin kuin joku lomasivusto, että tulkaa vierailemaan siellä. Ja sitten siinä on se epämääräinen kuuluisa linkki.
Mikä on Suomi-aid? Ei mikään. Ja erityisesti pitää kiinnittää näissä linkeissä huomiota siihen loppuun. Meillähän ne loput päättyy aina, että se on fi-päätteinen. Mutta siellä usein voi myös olla vaikka, että poliisi.fi.com. Ja sitten kun siellä löytyy tällaisia, niin täytyy muistaa, että ei ole asiallinen. Niin, veroasiat hoidetaan siellä omaverossa sähköisessä palvelussa, ei tekstiviestillä eikä sähköpostilla koskaan. Unohtakaa koko juttu, jos tällainen tulee. Ja sitten, jos ei sähköinen palvelu se omavero käytössä, niin ihan paperilomakkeella veroasiat hoidetaan ja postin välityksellä tai sitten käymällä verottajan toimipisteessä niin kauan kuin niitä nyt vielä on. Niitä kuulemma ollaan vähentämässä aika paljon. Eli myös tämä perinteinen tapa toimia onnistuu. Ja sitten siellä on poliisin nimissä tullut viesti, että olisi joku kuitti liikennerikkomuksesta ja jotta ei tulisi sakkoja ja jatkotoimenpiteitä, niin niiden välttämiseksi toimi täällä ja pitkä linkki. Poliisi ei lähetä viestejä, jossa se ilmoittaa jostakin sakkolapusta tai jostain liikennerikkomuksesta. Ne tulee sähköiseen suomi.fi-palveluun tai sitten ne tulee aivan perinteisesti paperikirjekuorella. Se ylinopeussakko sitten, jos näin ikävästi pääsee käymään. Ei ikinä tekstiviestillä. Sitten erityistä tarkkuutta vaatii se, että huijausviestit näin älykännykkäaikaan voi tulla aitoon viestiketjuun. Tässä on nyt käytetty tekstiviestejä. Itse olen saanut muutamia huijariviestejä postin aitoon viestiketjuun. Mutta ne on ollut hyvin tunnistettavia ja pyydetty sitten aina sen linkin kautta jotenkin tarkastamaan tai toimimaan jotenkin. Ja tässä on sitten S-Pankin nimissä ihan hyvää suomen kieltä oleva viesti. Siinä ei mitenkään suomen kieli oikeastaan, että se olisi niin virheellistä, että se paljastaisi edes sitä. Mutta tässä on se, että huijarit kun on aina kiireellisiä, niin nehän hoputtaa meitä kiireellä, jotta se tarttuisi meihin ja me tehtäisiin sitten vähän hätäpäissämme itsellemme epäedullisia klikkauspäätöksiä. Ja siinä sitten kehotetaan, että joku maksunsaaja olisi, kerrotaan, että joku maksunsaaja olisi lisätty tilille ja jos tämä nyt ei ollut sinun, niin käy kiireellisesti osoitteessa ja pitkä outo linkki. Mutta pankkiasiathan hoidetaan aina. Jos pankilla on joku viesti esimerkiksi, niin se on siellä verkkopankissa viestiosiossa. Pankki ei laita linkillisiä viestejä. Tästä he varoittaa aika ajoin ja pankin omilla sivuilla on ihan jatkuvasti mun mielestä jo nykyään varoituksia siitä, että varokaa huijausviestejä, että pankki ei lähetä linkillisiä viestejä ja pyydä sen linkin kautta toimimaan. Nämä kannattaa jättää omaan arvonsa, jos näitä tulee. Yöunia ei kannata menettää, jokainen meistä saa näitä. OP-pankin nimissä on myös tullut huijausviesti ja se onkin nyt sitten otettu myös sen takia tähän, että se vilisee niitä kirjoitusvirheitä, hyvänä esimerkkinä vaan siitä, miten virheellisesti voi olla kirjoitettu nämä huijareiden viestit. Eli siellä heti aloitetaan tukevalla lauseella, että viestin vastaanottaja pelästyy, kun lukee, että petos on havaittu. Ja jokainenhan meistä on kuullut näistä petoksista, niin siinä sitten jo vähän säikähtää, kun se tulee pankin aitoon tekstiviestiketjuun. Niin siinä tulee heti semmoinen apua, että no niin, mitä se on tilillä tapahtunut. Ja sitten vielä väitetään, että tilisi on estetty turvallisuussyistä. Ää puuttuu sieltä, koska ilmeisesti näppäimistö ei tunnista ajata eikä yötä. Jotenka se paljastaa jo sen, että nyt on huijariliikenteessä. Ja sitten kehotus tulee vielä, että siirry osoitteeseen peruutus-op.org vahvistaaksesi henkilillisyytesi, ö puuttuu sieltä, ja peruuttaaksesi maksun. Mutta mehän tiedetään ihan hyvin sellainenkin asia, että ihmisen aivot ja silmät kääntävät väärinkirjoitettua tekstiä ihan sujuvasti oikein. Että saattaa olla, että joku lukee tämän nopeasti ja se lukee sen ihan oikein eikä huomaa edes näitä kirjoitusvirheitä, vaikka ne on näin niin kuin ilmiselviä. Et ihmisellä vaan on taipumus lukea väärinkirjoitettua tekstiä ihan oikein. Mutta pankkiasioita ei koskaan hoideta tekstiviestitse, niin kuin ei mitään viranomaisasioitakaan koskaan, eikä sähköpostilla, vaan se tapahtuu aina siellä verkkopankissa ja sinne sitten kirjaudutaan
kirjaudutaan turvallisesti mobiilisovelluksen kautta tai kirjanmerkkien kautta tai suosikkien kautta, jos olet laittanut ne koneellesi suosikkeihin, ja sitten kirjoittamalla itse se pankin osoite tuonne selaimen sinne yläriville, sinne osoiteriville, niin kuin tuossa vasemmalla Nordea on kirjoitettu. Ja sitten mä puhun vähän näistä hakukoneista, eli Google kun on hakukone, niin sen kautta ei suositella mentäväksi koskaan pankkiin tai sellaiseen asiointipalveluun, jossa tarvitset käyttää pankkitunnuksia kirjautuaksesi sisään. No, tämä johtuu siitä, että Googlehan on hakukone. Ja se hakee meille tietoa, mitä me pyydetään. Voidaan sanoa, että jos olet käyttänyt Googlea, niin olet jo käyttänyt tekoälyä. Otan sellaisen esimerkin, mikä oli tässä joitakin vuosia sitten. Nordean nimissä oli huijarit rakentanut näköissivuston. Ja jos on näin, että jonkun pankin nimissä tämmöinen näköissivusto rakennetaan huijareiden toimesta, ja se huijari menee ostamaan Googlesta tätä mainostilaa. Ja kun minä kirjoitan sitten pankin nimen Googleen, niin sehän on suuri riski, että se huijarin ostama sinne sivustolle ostama mainostilan ansiosta, niin se nousee se heidän sivusto ihan ensimmäisenä siihen tyrkylle. Ja jos siitä klikkaat ja kirjaudut sisään, on suuri riski menettää ne kaikki kirjautumistiedot ja pankkitunnukset siinä kirjautumisen yhteydessä. Sen takia me aina korostetaan, mitä sekä pankit että muutkin viranomaiset korostaa, että aina sen mobiilisovelluksen kautta tai sitten kirjanmerkkien kautta tai kirjoittamalla itse se pankin osoite sinne selaimen osoiteriville ihan alusta loppuun ja vielä tarkista, että olet oikein kirjoittanut sen. Ja sitten voi klikata enteriä ja mennä sinne pankkiin. Sitten mennään vähän näihin valeverkkokauppa-asioihin. Valeverkkokauppoja tulee välillä kuin sieniä sateella tuonne nettiin. Ja joskus tällainen sosiaalisessa mediassa mä itse huomaan varsinkin, että markkinointi huijareilla on tosi niin kuin aggressiivista. Ja saatan saada niin kuin viikossa 10 tämmöistä huijausverkkokaupan tuottamaa mainosta esimerkiksi Instagramiin tiettynä aikana. Ja erityisen paljon mä sain niitä kesällä 22. Tosi paljon. Niissä on yleensä sellainen se mainos, että siinä mainostetaan jotain tuotetta, kenkää tai vaatetta. Ja sen mainoksen yhteydessä, kun se pompsahtaa siihen Facebookiin, siihen näytölle tai Instagramiin, niin siellä tulee se tunne, että nyt on kyllä pikkasen liian hyvä ollakseen totta, mutta toisaalta kyllä mä varmaan tuommoisen tarttisin nyt, ja sitten kun siitä klikkaa ja menee sinne huijausverkkokaupan sivuille, niin siellä on niitä houkuttimia sitten lisää meille. Mä oon kova klikkailemaan näitä huijausverkkokauppoja. Mä käyn aina katsomassa, että minkälaisia ne on ja mitä ne tarjoaa, mitkä niiden tiedot on. Eli miten erottaa valeverkkokauppa aidosta, niin ehkä sellaisia varmimpia asioita on, että valeverkkokaupassa on hyvin vähän voi olla tuotteita myynnissä, kun aidoissa verkkokaupoissa, varsinkin niissä, jotka jo vuosia toimineet, niin voi olla satoja, jopa tuhansia tuotteita myynnissä. Mutta näissä ei välttämättä valeverkkokaupoissa ole kuin muutama 10 tuotetta. Yleensä tuotteet on kaikki siellä valeverkkokaupassa jatkuvassa alennusmyynnissä. Ja sehän on ihan epärealistista, eikä kukaan yrittäjä tule toimeen, jos sillä on koko ajan kaikki -50%. Mutta valeverkkokaupoilla, kun niillä ei ole niitä tuotteita, niillä on mahdollisesti vain kuvat, niin niillä on varaa siihen. Valeverkkokaupassa myös voi olla hyvin sekalaista tavaraa. Että se voi olla, että se ilmoittaa, että me ollaan profiloiduttu myymään naisten vaatteita ja kenkiä ja asusteita. Mutta sitten hupsista heijaa, miten onkaan, kun selaan tuollaista valeverkkokauppaa, niin sieltä tulee painepesuri kesken kaiken. Eli tämä osoittaa heti sen, että meidän hälytyskellot pitää soida, että mikäs kauppa tämä tämmöinen on, kun se ilmoittaa olevansa naisten vaatteita myyvä liike, mutta se myykin painepesuria. Tai se voi myydä vaikka traktoria. Nämähän perustuu siihen, että usein ne on pelkkiä kuvia, heillä ei edes ole näitä tuotteita. No sitten taas mennään tähän kielioppivirheisiin ja tähän väärinkirjoitettuun tekstiin tai jotenkin sellaisiin huomiota herättävän huonoihin myyntiotsikoihin.
niin kielioppivirheitä löytyy tänäkin päivänä, vaikka tekoäly onkin tullut mukaan kuvioihin ja tekee jo kohtalaisen hyvää suomea. Mutta sitten mulle pompsahti tuommoinen mekkomainos, missä luki siis myyntiotsikko oli, että nyt halvalla pellava mekko hienoa puuvillaa. Niin, että siinä nyt näki sitten taas sen, että vähän aikaa mä luin ja hierasin silmiä, että tässä on nyt jotain tosi outoa. Kunnes mä ajattelin, että sehän on selkeästi varmasti käännetty jollain netin käännösohjelmalla. Ja kun tekijät eivät osaa suomea, niin he eivät voi myöskään tarkistaa, onko se kirjoitettu oikein. Mutta mehän nyt nähdään se sitten, että kiinni jäitte, että huijarin rakentama mainos. Ja se tunne, kun tulee, että onko mainos liian hyvä alakseen totta, niin sitä tunnetta kannattaa kuunnella. Se on meillä semmoinen oma sisäinen hälytyskello. Se on oikein hyvä hälytyskello. Ja niin kuin on muissakin huijauksissa, niin valeverkkokauppiaillakin on hirveä kiire ja ne painostaa kiireillä. Itse klikkasin yhtä tuotetta tuossa kerran. Olin valeverkkokaupan sivulla, sitten mä klikkasin tuotetta ja johan siihen tuli sitten, kun mä olin laittanut siihen kokonikin, että hei katsomies, se tuotteita on varastossa vain yksi kappale. Mutta tällä hetkellä niitä katsoo 448 ihmistä. Ja sen tarkoitus on nimenomaan, että se, joka siellä verkossa katsoo niitä tuotteita, niin sille tulisi hirveä kiire ja tarve ikään kuin klikata itselleen se tuote. Eli painostavat kiireellä. Mutta verkkokaupan luotettavuuttahan voi tarkastaa sitten, kun laitat Google-hakuun esimerkiksi, niin sen verkkokaupan nimen, tässä se Google palvelee meitä oikein hyvin, se hakee tietoa, niin ihmiset kyllä kirjoittaa tuonne keskustelupalstoille, minkälaisia kokemuksia heillä on kyseisestä verkkokaupasta. Ja niitä kannattaa lukea. Näitä tarkistuksia näiden verkkokauppojen osalta me joudutaan valitettavasti nykyään, jos me halutaan ostaa itsellemme vieraasta verkkokaupasta jotakin, niin meidän täytyy muutama minuutti käyttää aikaa siihen, että me tarkistetaan asioita. Ja tämä nyt on yksi ehkä helpoimmista päästä, että me katsotaan, mitä muut ihmiset puhuu keskustelupalstoilla kyseisestä verkkokaupasta. Minkälaisia kokemuksia heillä on. Ja sitten siellä verkkokaupassa täytyy niin kuin kuluttajasuojalain mukaan olla se nimen lisäksi osoite, missä se on, yhteystiedot, puhelinnumero, sähköposti, palautusehdot täytyy lukea siellä. Kuluttajan täytyy nähdä ne ennen sitä ostopäätöstä niin kuin selkeästi siellä. Palautusehdot, sanoinko sen jo? Joo. Sitten siellä täytyy olla myöskin tämmöinen, jos tulee riitatilanne, miten se asia saatetaan kuluttajariitalautakuntaan tai vastaavaan elimeen. Nämä kaikki täytyy siellä olla laitettuna ylös. Ja sitten jos me mietitään, niin siinä maksutilanteessa esimerkiksi, niin jos haluaa sen ostoksen suorittaa, on tehnyt nämä tarkistukset, niin luottokortti on se luotettavin, joka sitten suojaa kuluttajaa, koska jos se sitten osoittautuu tällaiseksi huijauskaupaksi, niin silloin sieltä luottoyhtiöltä on mahdollisuus saada ne rahat takaisin, ne menetetyt rahat. Mutta jos se on suora verkkopankkimaksu, niin sitten se onkin huomattavasti vaikeampaa. Ja kun näissä huijauksissa ihmiset aika usein tässä vuosien varrella myös menettävät muutakin kuin pankkitunnukset, eli henkilötunnus. Ja henkilötunnuksella on aiemmin pystynyt ostamaan vaikka laskulle verkkokaupasta tavaraa ja tuotteita, niin vuonna 2023 voimaan tulleen lakimuutoksen myötä, niin verkkokaupassa ei enää kelpaa vahvana tunnistautumisena pelkkä sosiaaliturvatunnus, eli henkilötunnus. Vaan kaikissa verkkokaupoissa täytyy olla käytössä lain mukaan vahva tunnistautuminen. No, mutta kun se ei olekaan näin yksinkertaista. Meillä on Kuluttajaliitossakin tiedossa ja itselläni myöskin, että kaikki verkkokaupat vielä käytä tätä vahvaa tunnistautumista. Ja sen takia, jos on esimerkiksi identiteettivarkauden uhri, että on sen henkilötunnuksen menettänyt, niin yhtenä suojakeinona on sitten, että näitä vahinkoja ei tapahdu, että joku sun hetulla ostaa sitten, henkilötunnuksella ostaa tavaraa, niin voi ottaa tällaisen määräaikaisen omaehtoisen luottokiellon esimerkiksi. Ja siellä on kaksi palveluntarjoajaa Suomessa, jotka on tarjonnut sitä jo vuosia,
mutta nyt sen voi sitten tehdä sinne verottajan sivuille, sinne positiiviseen luottorekisteriin sen, myöskin sen omaehtoisen luottokiellon. Mutta tässä hieman näistä verkkokauppa-asioista. Hirveän tarkkana joudutaan olemaan, koska ne osaa niin hyvin tehdä niitä ja tietenkin tekoäly on sellainen, joka nyt antaa heille vielä lisää sitten työkaluja tehdä hienompia ja hienompia sivustoja. Mutta aina jos on vähän itselleen uusi ja outo kauppa, niin kannattaa tehdä ehdottomasti ne tarkistukset. Ne on ihan rahan arvoisia. Huijauspuheluista hieman. Eli näähän on sitten sellaisia huijauksia, jotka saattavat alkaa internetissä ja siirtyvät sitten sinne puhelimen päähän. Mutta voi olla myös niin, että mikään ei ala internetissä, vaan uhrille soitetaan ihan suoraan. Esiinnytään esimerkiksi sijoituksia tarjoavana henkilönä tai mikrotukena tai sitten kotimaisena jonain valeviranomaisena tai pankkitoimihenkilönä. No, sijoitushuijarit ja Microsoft-huijarit, niin heidän asiointikielihän on englanti. Sijoitushuijarit tarjoavat sellaisia sijoituksia, joita ei oikeasti ole olemassa, ja se on yleensä aina sitten, että voit tämmöistä kryptovaluuttaa sitten sijoittaa sellaiseen jossakin mainekkaassa yhtiössä. Yleensä eka niin kuin, minkä sijoitat, niin se rahamäärä on semmoinen 250. Pyydetään, että tällainen summa ja sitten näytetään diagrammi ja käppyrää, jotta se olisi uskottavaa, miten joku esimerkiksi suomalainen julkisuuden henkilö on sijoittanut tähän yhtiöön. Siellä on käytetty, kuulkaa, niin paljon meidän poliitikkoja ja on presidentti Sauli Niinistön kuvaa käytetty ja on Sanna Marinia ja koneenjohtajaa. Ja meidän uutisankkurit on erityisen haluttuja ollut huijareiden niin kuin mainoksissa ja väittämissä mukana. Et siellä on Tommy Fräntiä ja ihan vaikka ketä näitä uutisankkureita. Ja myös sitten poppareita. Eli Sipe Santapukki ja muusikko Samuli Edelmania on käytetty. Eli konstit on monet. Todellisuudessa kaikki rahat, mitä luulee sijoittavansa, niin menee huijareiden tilille ihan suoraan. Jos tämmöinen sijoitushuijari soittaa, niin lyökää luuri korvaan, niin kuin kaikkien muidenkin huijareiden kohdalla. Ihan turha ruveta rupattelemaan niitä näitä tai ottaa selvää. Ne on ihan mahdotonta porukkaa, että ajan hukkaan. Luuri korvaan. Kerron kohta, että ei hekään mitään tyylipisteitä hae. No, Microsoft-huijarithan sitten taas soittaa ja väittää, että sun koneesi lähettää tänne Microsoftille nyt tämmöistä signaalia, että mä olen täällä Microsoftin pääkonttorilla ja havaitsimme, että teidän koneessa on nyt kaikenlaisia viruksia ja haittaohjelmia ja me voidaan täältä nyt auttaa, että nyt annetaan mikrotukea teille, kunhan vaan annatte äkkiä ne pankkitunnukset. Tämä on se tarkoitus heilläkin. Ja kollegalleni soitti kerran tällainen Microsoft-huijari ja hän vastasi siihen puhelimeen sitten ja kyseli kaikenlaista siinä ja lopuksi hän sitten vielä kysyi, että se rupesi vähän hermostua se Microsoft-huijari siellä toisessa päässä, niin sitten kuitenkin mun kollega sitten kysyi, että yksi kysymys vielä, että miten ihmeessä mun kone voi lähettää niin kuin viestiä teille Microsoftille, kun mulla ei olisi Microsoft käytössä. Klik. Kuului vaan puhelimesta, kun se huijari sulki sen saman tien miettimättä niitä tyylipisteitä, miten pääsee jotenkin ystävällisesti eroon. Eli kun he paljastuvat, niin he lyö kyllä luurin korvaan. On ne sitten englantia puhuvia huijareita tai ihan suomea puhuvia huijareita. Ja valeviranomaiset tai pankkitoimihenkilönä esiintyvät henkilöt tai voi olla myös perintätoimistosta. Joku esiintyy perintätoimiston työntekijänä, niin heidän puhekieli ja asiointikieli on ihan suomi, ovat pääsääntöisesti suomalaisia tekijöitä ja he valitsevat tarkkaan kohderyhmäksi ikäihmiset. He tekevät paljon pohjatyötä sen eteen, että sinne puhelimen päähän saadaan sitten iäkäs ihminen ja siellä sitten kerrotaan kaikenlaisia tarinoita, miten pankki on havainnut teidän tilillä nyt outoa rahaliikennettä ja pankki siirtänyt asian nyt poliisin hoitoon, että täältä minä nyt soittelen tällä tavalla perjantai-iltana kello 22 rikospoliisista, että antakaapa ne pankkitunnukset. Ja useiden tällaisten henkilöiden kanssa on puhunut, jolle suomalaiset nämä puhelinhuijarit on soittaneet ja tarinat on aika värikkäitä, että ne kyllä käyttää niin kuin paljon siihen aikaa
ja pyrkii manipuloimaan ja pelottelemaan niitä ihmisiä, että he saavat ne pankkitunnukset. Ja näiden kanssa ei kannata yhtään ruveta myöskään rupattelemaan ja juttelemaan. Sanoo korkeintaan siihen puhelimen, sit, kun niitä pankkitunnuksia aletaan pyytämään, että te olette huijari, minä teen teistä nyt rikosilmoituksen ja sulkekaa puhelin. Ja jos osaatte, laittakaa se kyseinen numero estolistalle, niin kuin kaikkien muidenkin huijaussoittajien numerot sinne estolistalle, jotta se kyseinen numero ei enää pirise. Ja suosittelen lämpimästi tekemään sen rikosilmoituksen ihan sen takia, että jos ne ovat kotimaisia tekijöitä, niin kyllä ne kiinni jäävät. Näitä on nyt näitä kotimaisia puhelinhuijaririnkejä poliisi saanut kiinni vuosien saatossa useampia ja ovat saaneet sitten tuomion siitä. Mutta se aina edellyttää, että me tehdään se rikosilmoitus, vaikka emme ole antaneet niitä pankkitunnuksia eikä olla menetetty rahaa, vaan kun se poliisi saa niin kuin paljon tietoon, minkälaisista prepaid-numeroista, koska hehän soittaa aina prepaid-numerosta, ei ne ole mitään julkisia numeroita, mistä saa tiedot, niin kun ne saa poliisi sen tiedon, niin he pystyvät sitten omilla keinoilla tutkimaan kyllä, että mistä niitä puheluita on tullut ja kuka niitä sitten on soitellut. Tuossa täytyy vielä sen verran näihin puhelinhuijauksiin sanoa, että yhden tarinan tuossa kuulin joku aika sitten, rouva oli sitten puhunut tällaisen valeviranomaisen kanssa. Se oli tosiaan soittanut perjantai-iltana kello 22 ja rouva sanoi, että miten te näin myöhään soittelette. No sehän ei kuulu teille, hän oli vaan sitten sieltä sanonut ja väittänyt, että nyt pitää ne pankkitunnukset saada. Niin pitkälle oli se huijari mennyt, että se oli sitten sanonut, että kun niitä pankkitunnuksia ei nyt ilmeisesti heru siellä puhelimessa, niin rouvan ehkä kannattaisi sitten pakata lääkkeet ja vaatteet pariksi päiväksi, niin me tullaan hakemaan teidät. Rouva tiesi, mistä oli kysymys, niin hän sanoi, että no kuinka kauan teillä kestää sitten tulla tänne, että hän rupeaa pakkaamaan, niin siinä kohtaa löi huijari luurin korvaan, koska tiesi kyllä, että kyllä se rouva tietää, että hän on huijari. Tosi pitkälle meni se keskustelu, että ne oli kuulemma noin 15-20 minuuttia jopa jutelleet siinä. Mutta niin kuin mä sanon, niin ei kannata missään nimessä näin kauan rupatella tällaisten kanssa. Ja hänkin sanoi sitten, että tuli semmoinen vähän niin kuin epämääräinen ja pelottava tunnekin. Hän nyt ei ollut yksin kotona, että hänellä ei ollut sellaista hätää. Mutta jos jollekin yksinäiselle ihmiselle soittaa ja sanotaan, että me kuulkaa tullaan hakettajat kamarille, niin onhan se nyt aika törkeätä ja pelottavaa sitten. Eli ei kannata yhtään rupatella luuri korvaan numeroestolistalle ja se rikosilmoitus. Mennään vähän näihin romanssihuijauksiin. Romanssihuijauksissa ja sijoitushuijauksissa ihmiset, niin kuin yksittäiset ihmiset, menettää eniten rahaa, että se on tuhansia euroja. Sijoitushuijauksissa vielä enemmänkin, mutta itse olen ollut huijausinfon neuvontapuhelimessa niin siinä aikana, kun olin 3 vuotta siinä 19-21 meidän ensimmäisen hankkeen aikana, niin kun juttelin romanssihuijattujen kanssa, niin siellä menetykset oli sieltä parista kympistä satoihin tuhansiin. Aivan sama kuin myös sijoitushuijareilla oli muutamista kympeistä tai satasista satoihin tuhansiin euroihin. Eli yksittäiselle ihmiselle rahamenetykset on myös näissä tosi suuria sitten. Nämähän lähestyy tuolla sosiaalisessa mediassa tai deittisivustoilla ihmisiä. Tulee viestejä Facebookin kautta, kaveripyyntöjä, Instagramin kautta ja Messengerin kautta. Konstit vaan on. Myös WhatsAppin kautta tulee näitä mahdollisesti näitä viestejä. Ja konstit on monet ja kyllä ne on ne niin kuin kanavat löytäneet. Ja jos tämän sit kaveripyynnön menee hyväksymään, niin hyvin nopeasti alkaa tämmöinen romanttinen keskustelu, sävy siinä. Ja kyllä kehutaan, kuinka rikkaita ja varakkaita ollaan, hyvin koulutettuja. Mutta sitten työskennellään jossakin vaikeissa olosuhteissa yleensä. Ollaan jossain kriisialueella tai vaikka öljynporauslautalla. Ja tämähän sitten mahdollistaa sen, että kun eihän siellä öljynporauslautalla mikään internetti toimi, niin aika nopeasti alkaa sitten se rahan pyytäminen. Ja jos epäileekin, että ei ole, että tämä huijari ei ole rikas, niin aika nopeasti kyllä he lähettävät sitten sähköpostilla tekaistun tiliotteen, missä 9 miljoonaa dollaria lepää tilillä ja odottaa vaan sitä, että me pääsisimme yhdessä sitä onnellisena sitten tuhlailemaan. Eli
vakuuttavuuden vuoksi hekin ovat valmiita tekemään ihan mitä tahansa. Ja aika usein nämä on varastettu nämä kuvat ja nimet, näiden huijareiden kuvat ja nimet, joita he käyttävät, ja koko elämän tarina toisten ihmisten sometileiltä. Eli ne voi olla ihan olemassa olevia ihmisiä, mutta huijari käyttää niitä hyödykseen sitten tällaisessa rikollisessa tarkoituksessa. Tekoälyllähän luodaan myös nykyään tällaisia romanssihuijaustarkoituksessa näitä profiileja. Ja siinä on se haaste sitten, että nämä, jotka on varastettu toisten ihmisten sometileiltä, ne pystyy esimerkiksi tarkistamaan aika hyvin käänteisellä kuvahaulla esimerkiksi. Itsekin olen löytänyt pitkälle 20 profiilia samalla kuvalla. Nimi vaan vaihtuu. Ja yleensä ne profiilit sitten, kun niitä tarkastelee, niin ne on luotu aika äsken, eikä heillä ole kavereita sitten juuri ollenkaan. Et siellä on hyvin vähän niitä kavereita. Olen löytänyt sellaisiakin, joilla voi olla satoja kavereita, mutta ne kaikki kaverit, kun olen lähtenyt niitä tutkimaan, niin kaikki kaverit on ympäri maailmaa aina sitten naisia. Ja niin kuin mä aina sanon, että nukkukaa se 51 yötä ennen kuin rupette hyväksymään kaveriksi itsellenne täysin vierasta ihmistä, joka tuolta jostakin toiselta puolelta maapalloa lähestyy teitä. Voi olla hyvin tuntematon henkilö tai esiintyy tuntemattomana, mutta voi myös esiintyä tällaisena julkisuuden henkilönä, jonain näyttelijänä tai muusikkona tai taiteilijana. Että romanssihuijauksissa niin vedotaan ihmisten tunteisiin, ja kun se hetki ja tilanne on juuri sopiva ja oikea, niin se on ihan inhimillistä, että klikkaa sen kaveripyynnön sieltä ja hyväksyy sen. Ja sitten kun sieltä alkaa tulvimaan positiivista palautetta, mä keskustelin eräs tapaus oli sellainen, missä oli pitkä avioliitto takana 40 vuotta, mutta se oli ollut äärettömän hankala ja väkivaltainen ja koskaan ei kaunista sanaa kuulunut. Ja sitten kun mies kuoli, niin tämä nainen oli ihan yksinäinen ja hän oli sitten onnistunut menemään ja luomaan itselleen Facebook-tilin. Ja sitten kun sinne näitä tuli, näitä kaveripyyntöjä, hän ihmetteli suunnattomasti, että mistähän näitä tulee, ei ollut ihan tietoa siitä. Ja hän oli hyväksynyt tällaisen, ja sieltä kun alkoi tulvimaan, ihan tulvimalla niitä ihania viestejä, mitenkä olet kaunis ja mitenkä hän lähetti rakkauslauluja aina aamuisin sille naiselle. Ja hän ajatteli, että ikinä voiko tällaista olla olemassakaan, niin hänhän oli mennyt saman tien. Mutta siinä ei hirveätä katastrofia tapahtunut, koska hän oli sitten mennyt kertomaan tästä tietysti onnea hehkuen ystävälleen, ja ystävä oli sitten ollut tietoinen näistä romanssihuijareista. Ja hän oli sitten, ei ollut menettänyt suuria rahamääriä, mutta ehkä enemmän oli ollut se henkinen kolaus siinä. Mutta kuinka se oli osannut hyvin manipuloida tätä naista, ihan valtavan hyvin. Ihan samalla tavalla myös miehiä manipuloidaan, ne on ehkä hieman erilaisia ne miehiin kohdistuvat romanssihuijaukset. Ne on yleensä tuolta idästä päin sitten ne naiset, ja he vetoavat sitten toisenlaisiin niin kuin asioihin, siihen varattomuuteen ja tällaiseen sitten ja näin. Mutta Google tulee tässä hyvin mukaan kuvaan ja kannattaa ehdottomasti tarkistella näitä. 51 yötä kun nukkuu ennen kuin hyväksyy, kerkee tarkistaa monta asiaa ja miettii monta kertaa. Jutelkaa kavereille ja kaikille. Kertokaa tästä eteenpäin läheisillenne, jos ajattelette, että teillä voi olla joku, joka on potentiaalinen riski joutua romanssihuijatuksi sitten. Tuntuu, että kaikki puhuvat kovasti nyt tekoälystä tällä hetkellä. Jos me avataan televisio tai radio ja luetaan lehtiä, niin tekoälystä on aina juttua joka päivä. Ja niinpäs mekin jutellaan siitä nykyään Kuluttajaliitossa aika paljon. Mutta minäpä kerron näitä varoituksen sanoja vaan, että mitä kaikenlaista sillä voidaan ehkä tehdä tässä huijausmaailmassa. Kun tekoäly on ihan hyvä apuväline. Se on semmoinen apulainen, niin kun ajatellaan, että Google on apulainen. Jos mun tarvii tietää jotain, niin Googleen, kun mä laitan muutaman hakusanan, niin sitten se kertoo mulle. Se etsii sen tiedon nopeasti. Tekoäly on myös sellainen, että joka sitä osaa käyttää, niin pystyy hyvin nopeasti tuottamaan tekoälyllä sellaista materiaalia, kuten kuvamateriaalia tai videomateriaalia tai tekstejä. Ja niitä voidaan käyttää sitten mahdollisesti tämmöisessä rikollisessa toiminnassa, kuten huijaustoiminnassa.
Ja tällä hetkellä tekoälyhuijaukset Suomessa on aika harvinaisia, mutta meillä on tiedossa, että esimerkiksi WhatsApp-puheluita on myös Suomessa onnistuttu tekemään liittyen romanssihuijauksiin niin, että se WhatsApp-puhelu, joka on kuvallinen puhelu, niin siinä ei oikeasti näy sitä ihmistä, joka sen puhelun soittaa, vaan siihen on pystytty luomaan tekoälyllä sellainen suodatin ja kasvokuva, joka näyttää siltä, joka siinä on esimerkiksi sosiaalisessa mediassa sitten kuvissa esiintynyt. Ääntä voidaan muuttaa myöskin. Tiedän, että esimerkiksi romanssihuijauksissa hyvin paljon huijauksista tulee Afrikasta. Ja siellä sekä, siis miehet huijaavat sekä naisia että miehiä. Ja silloin, jos keskustellaan naisena miehelle ja se huijari on mies, niin hän tarvitsee äänen muunninta siihen. Niin tähän pystytään yhä paremmin ja paremmin nykyään tekoälynkin avulla. Mutta ei tarvitse olla hirvittävän huolissaan vielä toistaiseksi. Näitä ei ole kauheasti tapahtunut. Paljon helpompaa tekoälyllä on tuottaa hyvää suomen kieltä olevia pieniä tekstiviestejä ja sähköpostiviestejä, jotka ei paljastu välttämättä sitten tekoälyn luomiksi, kuin mitään kuvamateriaalia tai puheluita. Mutta ne kyllä kehittyy kovaa vauhtia. No sitten erityisesti halutaan muistuttaa tällaisesta asiasta myöskin. Vaihdatteko nämä älylaitteiden salasanat? Eli kodithan meillä nyt tulee älykkäämmiksi, sanotaanko, että kodin koneet ja laitteet. Koteihin hankitaan paljon älylaitteita, niin on erittäin tärkeää muistaa se, että se oletussana vaihdetaan siihen laitteeseen ennen sen laitteen käyttöä. Ja nämä turvattomat älylaitteet voidaan, siellä on se kaappausriski, jos se on kaikkien tiedossa oleva salasana, mikä on käytössä. Ja tämä on sitten tämmöinen, esimerkkinä otetaan tämmöinen palvelunestohyökkäys, joka voidaan sitten suorittaa tämmöisen kautta. Kotiin tulee monenlaisia laitteita, tuossa on nyt vain esimerkkeinä ihan muutamat, mutta näinä kalliina lämmityskuluaikoina, niin ilmalämpöpumput on varmasti yksi, mitä on ostettu eniten asuntoihin ja omakotitaloihin, ja aika usein ne sitten on tällaisia älylaitteita, mutta paljon muitakin. Hieman muistutusta vielä sitten siitä, mikä erityisesti koskettaa tietenkin noita puheluita, mutta myös sitten viestejä, että pankkipoliisi tai mikään muukaan viranomainen tai taho, joka on vaikka julkinen palvelu, niin eivät pyydä puhelimella eikä viesteillä minkälaisia tärkeitä tietoja meistä. Ei pankkitunnuksia, ei salasanoja, käyttäjätunnuksia eikä koodeja ja henkilötunnuksista puhumattakaan, että soittaisivat ja kyselisivät. Toinen asia on se, jos me soitetaan ja halutaan hoitaa joku oma asia. Me soitetaan vaikka terveydenhuoltoon tai me soitetaan vaikka teleoperaattorille ja halutaan hoitaa oma asia. Me ollaan itse valittu se numero ja me soitetaan, niin jotta sitten siellä toisessa päässä se voi olla ihan varmistunut siitä, että on oikea henkilö asialla, niin he kysyvät sen henkilötunnuksen kyllä. Ja tässä tilanteessa se pitää antaa, jotta se asia sitten etenee. No sitten jos käy vahinko, joudut huijarin ansaan, niin toimintaohjeita. Ja aina on, niin kuin tässäkin esimerkissä, mitä annoit siitä valeverkkokaupasta, mistä niitä oli niitä voimistelupukuja tilattu, niin nopeus on valttia. Ensimmäisenä yhteys pankkiin tai sitten kortin sulkupalveluun. Ja pankin numero sekä kortin sulkupalvelun numero on hyvä pitää helposti saatavilla, koska siinä kohtaa, kun huomaa, että nyt mä tulin huijatuksi, niin kyllä siinä niin kuin hermostuu ja kaikki hätääntyy ja kaikki niin kuin tuppaa unohtumaan. Että siinä musta omaa nimeäänkään puhumattakaan, että missä se nyt oli se numero. Ja helposti saatavilla tarkoittaa, että se on aina siellä puhelimessa sinulla valmiina. Ja sen jälkeen sitten se rikosilmoitus poliisille. Tiedossa on tietenkin, että ulkomailta suuntautunut tämmöinen verkkorikollisuus, niin ei poliisin ole helppo sitten saada niitä rikollisia kiinni, mutta meidän poliisi tekee koko ajan yhteistyötä kansainvälisen poliisin kanssa. Tehdään virka-apupyyntöjä ja tehdään yhteistyötä tiiviisti ja näitä ulkomaisia
rikollisliigoja jää myös kyllä kiinni. Mutta kotimaiset tekijät jäävät paljon nopeammin ja helpommin kiinni, koska tietysti se on siinäkin, että poliisin toimivalta on Suomen rajojen sisäpuolella. Jos epäilet huijausta ja olet huijattu tai vaikka saat näitä puheluita, esimerkiksi huijauspuheluita tosi paljon, niin Kyberturvallisuuskeskus, siellä on verkkolomake, niin voit tehdä ilmoituksen näistä. Hehän valvovat meidän kyberturvallisuutta. Ja on tärkeää myös, että Kyberturvallisuuskeskus saa tästä tiedon. Jos ajatellaan vaikka valeverkkokauppoja, niin kun meidän viranomaiset saa tiedon, että tällaisia valeverkkokauppoja ja sivustoja on nettipullollaan, niin kun ne saa niistä ilmoituksia, niin he pystyvät myös alasajamaan niitä ja tekemään niissä toimintakyvyttömiä, niin ihmiset eivät mene niihin. Monta kertaa kuuleekin, että no, sitten mä menin katsomaan sitä verkkokauppaa ja se ei löytynyt enää sieltä netistä ollenkaan. Että se oli kadonnut. No niinhän se on. Siellä on muutama eri syy, miksi se on ehkä kadonnut. Voi olla, että se on se valeverkkokaupan rakentaja itse poistanut sen internetistä, kun on maa alkanut polttamaan jalkojen alla, tai sitten viranomaiset ovat sen poistaneet. Ja näin sitä sitten ei sieltä enää löydy, mutta tuonne voi tehdä ilmoituksia. Ja niin kuin sanoin, että mä oon ollut Huijausinfon neuvontapuhelimessa, kun meillä se vielä oli. Valitettavasti nyt me ei saatu sille rahoitusta, me saatiin pelkästään näille luennoille ja viestinnälle, niin rikosuhripäivystykseen voi soittaa sekä Mieli ry kriisipuhelimeen. Molempiin voi soittaa nimettömänä. Ja voin sanoa, että yksin sitä asiaa ei kannata hirveästi jäädä vatvomaan, vaan on hyvä, että puhuu asiasta jonkun kanssa. Monelle on vaikea puhua läheisen kanssa, jos on menettänyt paljon rahaa. Mutta sitten on helpompi puhua jollekin vieraalle ihmiselle ja pyytää niitä neuvoja ja opastusta, miten tästä nyt mennään eteenpäin. Sitten on SOSPED-säätiöllä ja Maria Akatemialla vielä ensi vuoden loppuun, eli vuoden 2025 loppuun, tällainen nettideittiturvahanke, joka on tarkoitettu romanssihuijatuille ja heidän läheisilleen. Ja sieltä voi sitten heidän puhelimeen soittaa torstaisin, iltaisin tai sitten tuolla heidän verkkosivuilla voi varata ihan yksilötuen ajan. Ja heillähän on myös ryhmätoimintaa, että meidän Kuluttajaliiton sivuilla tuolla sosiaalisessa mediassa me aika ajoin sitten myös ilmoitellaan tästä mahdollisuudesta, että on tämän hankkeen tiimoilta mahdollisuus saada sitten tukea. Ja tietenkin kilpailu- ja kuluttajavirasto auttaa silloin, jos kotimainen kauppa on huijannut ja sitten EU-alueella Euroopan kuluttajakeskus Suomessa. He auttavat sitten näissä asioissa. Ja tietoa digihuijauksista saat Kuluttajaliiton verkkosivuilta. Meillähän on meidän verkkosivuilla vuodesta 2019 jo kerätty tietoa ja niitä päivitetään koko ajan. Meillä on itseopiskelupaketti ja meillä on videoita, ihan näyteltyjä videoita erityyppisistä huijauksista, kuinka huijaus lähtee käyntiin ja etenee ja miten siitä sitten voi selvitä. Ja sitten meillä on olemassa myös selkokielistä materiaalia, selkeää kieltä olevaa materiaalia. Kaikkihan meillä on aika selkeää, mutta meillä on sitten vielä hyvin niin kuin tämmöisen selkokääntäjän tuottamaa materiaalia siellä. Ja sitten tämmöinen huijaripodi podcast-sarja, jossa on 8 jaksoa, jossa mä haastattelen 8 eri asiantuntijaa. Eli kurkatkaa ihmeessä tuonne meidän tietopankkiin, niin siellä on tietoa. Ja ihan loppumuistutus, varmista aina kenen kanssa asioit. Se on tärkeää. Jos joku soittaa, niin älä anna puhelimessa mitään tärkeitä tietoja. Ja sitten kun tulee näitä erilaisia viestejä, niin ole tarkka aina linkin kanssa. Ja asiointipalveluihin tulee kirjautua sitten sieltä sovelluksen kautta tai kirjanmerkkien kautta tai kirjoittaa ihan itse sen osoitteen sinne selaimen osoiteriville. Ja niin kuin me tiedetään, että huijarit on kiireisiä, niin ei mennä mukaan siihen kiireeseen, vaan otetaan ihan rauhallisesti. Hirveä hoppun ilo, mutta harvemmin on niin kiirettä, että heti tarvii ruveta mitään klikkailemaan. Ja ei me tästä tekoälystä mihinkään päästä, mun on ollut pakko lisätä tämä tähän vielä.
Jos haluat, niin voit käydä katsomassa tuolla Ylen sivuilla, tehdä testin, tunnistat sä tekoälyn tuotoksen aidosta tuotoksesta. Ja tuossa on tuo linkkikin, ottakaapa vaikka kuva siitä, niin kotona sitten menette heti tekemään tuon testin. Tuossa kuvassa on mies ja nainen ja toinen niistä on tekoälyn luoma. Ja tämäkin sitten selviää kyllä, kumpi niistä on tekoälyllä luotu, kun menette tekemään sen testin. Tässä hieman vielä näistä meidän kuluttajaliiton neuvontapalveluista, eli siellä on jäsenille jäsenneuvontaa ja jäsenmaksuhan on alkaen 15 euroa vuodessa ja voi sitten kaikkia kuluttajaa askarruttavia asioita kysyä tuolta lakineuvonnasta. Ja kaikille avoimet ja maksuttomat neuvonnat on asumisneuvonta sekä potilasoikeusneuvonta. Ja mulla on tuossa yleisesitekin, niin ne numerot on myös siinä yleisesitteessä. Tuossa hieman jäseneduista. Kiitos ja oikein hyvää syksyä teille kaikille ja turvallista nettiasiointia.